Arvon seuraava some kanssa. Mä sain eilen hullu idea. Mut me ollaan nyt täällä Siilijärvellä mäkihyppyleirillä. Mä tuossa päivän mittaan teille kerron hyppyjalomassa, mitä mä sain päähäni. Mä en oikein tiedä, tuleeko se ikinä toteutua, mutta vaimokin oli vähän sitä mieltä, että oot sä sekaisin, mutta kaikkea pitää haaveilla. Euroopassa on ajettu ja haaveet on toteutunut, niin haaveillaan seuraavaa. Liittyy autoiluun kyllä. Joo, hyppyjä on nyt ihmetelty. Olisiko se 6 vai 5? Nyt siirrytään isompaan mäkeen. Äsken oli 17 K17, nyt on K21. Toivottavasti tulee samalla lailla alas sieltä. Hei, mitä olette mieltä, jos mä rupeisin hakemaan liikennelupia? Siinä on pikkuinen semmonen haaste. Pitäisi käydä se tentti, siihen ei enää niitä kursseja tarvii. Mun pitää varmaan se kurssi käydä. Mulla on lukihäiriö, niin se vaikeuttaa sitä asiaa paljon. Hei, tekätkää peukkuu ja kommentoikaa, jos ruvetaan tekemään video siitä, että nollasta kuljetusyrittäjäksi. Joo, iltapäivän reenit on alkanut. K21 mäistä hypätään nyt. Ensimmäisiä hyppyjä iltapäivälle. Katsotaan miten onnistuu. Tosiaan jos tulee tykkäyksiä ja kommentteja ja neuvojakin voi antaa, niin ruvetaan tekemään aloittelevasta rekkamiestä kuljetusyrittäjä. Oi, se oli hyvä hyppy. Onnistus osuu kohdalle.